Kauppakeskus Länsi 1 on sulkenut tältä päivää ovensa. 10 kilpailijaa ovat valmiina kauppakeskuksen yöllisiin seikkailuihin. Kilpailu on raakaa ja vain 2 heistä voivat selvittää tiensä finaaliin. Voittajan päätätte te, kotikatsomo. Voittajalle on luvassa 1 000 euron arvoinen matkalahjakortti. Minun nimeni on Janni Hussi ja tämä on Selviydytkö kauppakeskuksessa? Tervetuloa tänne mun terveys-fitness-smoothie-baariin. Onks teillä jo nälkä? Pääpalkinto alkaa jo häämöttää lähempänä ja sehän on 1 000 euron arvoinen matkalahjakortti, jonka tarjoaa Kauppakeskus Länsi 1 ja Mendolin Events. Tässä tehtävässä jokainen arpoo itselleen 4 raaka-ainetta, jotka kaikki löytyvät täältä pöydältä. Ja sen jälkeen me tehdään teille jokaiselle omat supersmoothiet. Teitä varmaan kiinnostaa, minkälaisia raaka-aineita meillä on tänään tarjolla smoothie-baarissa. Täällä ensimmäisenä Juha Miedon tyyliin löytyy ihan perinteistä suomalaista mämmiä. Purkkiananasta, hillosipuleista vähän suolaa, suoliahan meillä ei voi olla koskaan liikaa, erittäin hyväksi aineenvaihdunnalle todettua cayennepippuria. Sitten on vegenakkeja, herkkusieniä, aprikoosia, tomaattimehua, soijajugurttia sekä sitten perinteisiä suolakurkkuja. Se, joka vetää smoothien kaikista nopeiten, voittaa tänään itselleen aika mieluisan palkinnon. Se, joka juo smoothien hitaiten, joutuu jättämään kauppakeskuksen välittömästi. Lähdetään kilpailemaan. Kirsi, ole hyvä. Sä olet ensimmäinen. Täältä lähtee Kirsin ensimmäinen raaka-aine. Kuivattu aprikoosi. Siitä vähän energiaa. Hillosipuli. Pistetään ihan reilulla kädellä. Vähän tulee semmonen sipsi mieleen. Mitäs Joonas, onko sulla nälkä? Aloitetaan olla herkkusienillä. Vegenakki, Juha Miedot, hillosipuli. Täytyy sanoa, että mä en kyllä ite joisi tätä, mutta kas näin. Toivottavasti maistuu. Rakkaudella tehty. Sofia, sullahan on tosiaan edellisestä kilpailusta etu käytettävänä, eli sä saat vaihtaa yhden raaka-aineen sulle paremmin sopivaan vaihtoehtoon. Mämmi, cayennepippuri, soijajugurtti. Mitäs vaihdetaan ja mihin? Selvä homma. Oikein miellyttävä väri. Noniin, tästä. Noin, ei tarvitakaan juuri muuta nestettä. Herkkusienille lähtää liikkeelle. Vedätkö yleensä sieniä? Noniin, nyt vedät. Suolakurkku. Seuraavana laitetaan tulille Matildan erikoinen. Onkohan tää ihan hyvältä? Haisee vähän käynneelle tää soijajugurtti. Tehdään täältä Tonin erikoinen. Lähdetään ananaksella. Noin. Tomaattimehua. Kaikilla on täällä nyt niinku terveyssmoothiet kasassa. Meillä on täällä oksennusämpärit valmiina. Onko kaikki ymmärtäneet tehtävänannon? Mä toivotan teille oikein hyvää ruokahalua. Kilpailu alkaa nyt. Se on nyt harvoin tässä sanattomaksi jää, mutta suokin. Täällä on nopein. Voittaja on löytynyt. Sitten vielä taistellaan siitä, että kuka tippuu. Tässä meinaa itselläänkin vähän vedet nyt lentää silmistä. Sofia edelleen mukana kisassa. Siellä otetaan vähän nenästä kiinni taktiikkaa välillä. Täällä on jo 2 selviytyneet. Siellä on selvitty jatkoon. 3 vielä kilpailussa mukana. Joukkuekaverit kannustavat. Nyt tekee kyllä pahaa. Come on, come on. Siellä on tyhjänä. Jatkossa ollaan. Ja kyllä se näin on, että hirveällä taistelulla myös Jackie selvisi jatkoon. Hieno taistelu, Matilda. Se ei valitettavasti tällä kertaa riittänyt, vaan smoothiet koitui ylitse pääsemättömiksi.
Matilda, sun on jätettävä kauppakeskus välittömästi. Kiitos mukanaolosta. Toivottavasti ei jäänyt nälkä. Onneksi olkoon, te selvititte kaikki tienne jatkoon. Ja kuten mä sanoin, niin voittajalle on luvassa erittäin mieluisa palkinto. Joonas, sä olit kaikista nopein ja sä voitit itsellesi Hokibaseen 40 € lahjakortin. Onneksi olkoon. Kiitos teille, selviytyjät. Te olette jatkossa. Me nähdään seuraavalla kerralla. Menkää valmistautumaan seuraavaan tehtävään. No suolakurkku ja vegenakki oli mulle liikaa yhdessä ja kun kurkkuun tuli suolakurkun pala ja sen perään vegenakin pala, niin ei mennyt enempää alas. Harmittaa. Ihan hyvät fiilikset. Voitto tuli ja pikku palkinto. Tästä eteenpäin mennään niin sanotusti nöyränä ja katsotaan mitä haasteita tulee.